No niin. Katsellaanpa tilannetta. Näyttää olevan kaikilla kilpailuväline kädessä. Ja lasken 3. 3. voitte aloittaa syömisen. Onko asia selkeä? No niin, lähdetään vuoden 2007 Lörtsyn MM-finaaliin. 1, 2, 3. No niin, ja nyt näyttää nimittäin kyllä sitten viime vuoden mestarikin lähtevän melkoisen hanakalla tatsilla. Piirakat muuten ovat aika tuoreita, höyryävät vielä. Ja nyt sitten vaan suu on oltava täysin tyhjä ennen kuin saa juoda vesilasin. No niin, 2 nuorta miestä keskellä tummassa paidassa. Huisin jännittävää. No niin. Jaha, no niin. Nyt täytyy sitten tietysti katsoa. Vesilasi oli juotava kokonaan eikä osittain. Muuten tässä tulee Mr. Märkäpaita kilpailu. Ja nyt se täytyy varmaan sitten olla vähän niin, että Jyry ehkä joutuu tuossa pienen hetken miettimään, mutta antaa vielä muidenkin kilpailijoiden sitten suoriutua tästä loppuhommasta. Vielä jännitys tiivistymistä. Atte, kuin me nyt tehdään? Joo, arvoisa toriyleisö, olemme käyneet tässä Kaukopesosen kanssa, eli ylimmän tuomariston kokouksen, ja seurasimme kummankin kilpailijan suoritusta. Suoritus oli samanaikainen. Kuitenkin pelin säännöt on se, että vesi täytyy juoda, jolloin Joel Karjalainen sijoittuu hopealle ja Kalastajankojun Niko luovuttaa hänelle palkinnon, eli 4 hengen lounaspaketin naapurin ravintolassa. No onneksi olkoon Joel. Kerrottakoon nyt sitten, että teillä oli niin se vajaa sekunti eroa. Sinun aikasi oli nopeampi tasan sekunti, mutta tuo loiskunut vesi on tuossa asiassa huomioitava, joten vuoden 2007 lörtsysyönnin maailmanmestari on Ville Hallaniemi. No kuinka aiot nyt käyttää tämän vuoden, kun olet koko ajan median julkisuuskeilassa? No heti kunnasta hakemaan tonttia ja sitten muutenkin olisi ihan mukavaa jotain pientä bonssia saada tällä hommalla. Miten sun nyt on seurustelutilanne? Nyt niin kuin tiedät, rupeaa tykkään neiti ja ovelle ihan jonossa. Kuinka aiot menetellä? Pidätkö vanhaa vai vaihdatko parempaa? No pitää nyt katsoa, miten tää lähtee tästä kehittymään. Että kyllä nyt jotenkin pitäisi palkita illalla. En mä näe, että se olisi ihan mukavaa. Joo, siis emännän pitää palkita sut kumminpäin. Viinu. Sen tässä nyt on tullut niin paljon mainetta ja kunnia tässä. Että kyllä se tästä. Näin on Ville matka kuuluisuuteen alkanut. Kiitoksia kovasti kaikille teille, että jaksoitte seurata myös tämän taistelun läpi, ennen kaikkea Villelle ja Joelillekin. Ja ei muuta kuin sitten kohti uusia seikkailuja, ja katsotaan tuossa kohta vielä, että mitä kaikkia illan suhteen meillä oli tulossa. Ei muuta kuin kilpailijat kättelevät reilusti toisiaan, ja aina on kiva maailmanmestari ja kätellä, ja ei se hopea ole häpeä, paitsi vähän.